Porin suunnalla Kartanon kylässä asui Tikka-niminen pieni hilpeä räätäli. Hän asui pienessä rappeutuvassa mökissä järven rannalla. Hän oli maalannut sen punaiseksi. Hän oli ahkera raitis ja yleensä kaikki pitivät hänestä, mutta hän oli melko lyhytkasvuinen ja hoikka. Hän ei pelännyt metsissä kävellessään sutta ja hän pärjäsi yllättävän hyvin yhteenotoissa toisten miesten kanssa. Tikka osasi soittaa taitavasti haitaria. Hän oli itse opetellut soittamaan, ostettuaan haitarin kaupungista melko halvalla. Niku-niminen nuori mies soitti viulua ja oli Tikalle kateellinen, koska ihmiset kuuntelivat mieluummin haitarin soittoa kuin hänen soittoansa. Eräänä päivänä Tikka soitti haitariaan ja kylän tytöt istuivat kuuntelemassa. Hänelle tuli mieleen, että hän oli nyt 30-vuotias, hänellä oli räätälin työstään tullut säästöjä, nyt hän voisi etsiä itselleen vaimon. Hänellä oli mielessään 2 tyttöä, pienin ja pisin kylän tytöistä. Viitolan Maiju oli pieni kiltti tyttö, jolle hän oli lapsena tehnyt itse nuken kankaasta ja sille vaatteita. He olivat hyviä ystäviä. Anttilan isännällä oli pitkä tytär, vaalea. Kylässä ei ollut pitempää tyttöä kuin Nilla. Hekin olivat olleet hyviä ystäviä. Tikka päätti valita Nillan, koska hän ihaili tämän pituutta ja ylpeää luonnetta, ja tämä oli myös rikas. Tikka pukeutui parhaimpiin vaatteisiinsa ja Leivonmäen kaveri lähti hänen mukaansa suosittelijaksi, koska oli Tikalle velkaa takin teettämisestä. Oli kaunis päivä, he lähtivät Anttilan talolle. Leivonmäki selitti asian ja kertoi Tikasta Nillan isälle parhaansa mukaan kaikkea hyvää, yliliioittelekin jonkun verran. Anttilan isäntä kuunteli koko pitkän puheen, sitten hän purskahti herttaiseen nauruun ja kehoitti Tikkaa kysymään asiaa Nillalta itseltään, jos tämä ottaisi Tikan sylikoiran sijaiseksi. Tikka meni Nillan luokse ja sanoi, että hän haluaisi mennä naimisiin tämän kanssa. Nilla katsoi häntä nenänvarttansa pitkin ylpeänä. Sitten hän taputti Tikkaa olalle. Hän kysyi, että mitä Tikka olisi valmis tekemään ansaitakseen hänen suosionsa. Kaikki, vastasi nuori mies. No hyvä, Nilla sanoi. Minä tarvitsen pehmeän, ketunnahkaisen peitteen 14 kettua. Sitten suostun ajattelemaan asiaa. Tikka lähti toteuttamaan toivetta ja lopulta hän sai sen valmiiksi ja vei Nillalle. Se on hyvä, vastasi tämä. Haluan saada tikkaryijyn. Tikka meni ja toteutti toiveen. Se on todellakin kaunis, mutta minä haluan vihille mennessäni kantaa kaulassani jokisimpukoista itse tehdyn kaulanauhan, joka yltää 2 kertaa minun kaulani ympärille. Hän lähti toteuttamaan toivetta. Siihen kului 2 vuotta aikaa. Lopulta hän sai sen valmiiksi ja vei sen Nillalle. Nilla koetti sitä kaulaansa ja sanoi menevänsä kysymään isältään. Isä ja tytär miettivät yhdessä, miten he pääsisivät Tikasta eroon. Nillan isä halusi keskustella Tikan kanssa. Minä tiedän, että sinä olet ahkera mies, joka osaa toimittaa suuria asioita. Minulla on sisar, joka asuu Ruotsissa. Kun nyt olet niin näppärä, niin yhdistä Suomi ja Ruotsi. Ompele ne yhteen, että voin keskustella hänen kanssaan vaivattomasti. Tikka tajusi, mitä hän pyynnöllään tarkoitti, mutta päätti silti, että hän ei anna periksi, ja hän sanoi, että tahtoo yrittää. Hän vuokrasi pienen laivan ja siimaa, jota hän sai kylältä lahjoituksena, ja kiinnitti sen sitten Suomen rantaan kiinni ja laittoi paljon koukkuja. Hän matkusti Ruotsiin ja teki saman siellä. Keskiosasta ei kukaan osaa sanoa mitään. Hänen koukkuihinsa tarttui paljon kaloja ja hän myi ne torilla, maksoi niillä siimansa lahjoittajillensa, etteivät ne tulleet hänelle ilmaiseksi. Hän palasi takaisin Anttilan isännän luokse, sanoi suorittaneensa tehtävän ja pyysi Nillaa vaimokseen.
Ensin minun täytyy voida puhua sisareni kanssa vaivattomasti. Sitten suostun sinun pyyntöösi. Isäntä arveli, että nyt hän saisi pilailtua Tikan kustannuksella. Isäntä ilmoitti asiasta nauraen julkisesti ja ilmoitti juhlapaikankin. Harjun Martti oli myös kiinnostunut Nillasta, sanoi viulua soittavalle Nikolle. Sitten, kun Tikka tulee kosimaan Nillaa, minä nappaan tämän pois hänen kainalostaan ja sinä soitat morsiusmarssilla Tikan ulos talosta. He sopivat, että he tekisivät niin. Tikka oli saanut kuulla uudesta keksinnöstä. Hän päätti lähteä Ruotsin laivalle ja ottaa siitä selvää. Laivalla hänelle luvattiin myydä sellainen. Ja hän päätti vierailla Ruotsissa Anttilan sisaren luona, jolla oli tämä sama uusi keksintö itsellään. Sitten hän palasi takaisin Suomeen. Hän käveli Viitalan talon ohi. Maiju tuli sieltä hänen luokseen. Katsoi häntä ystävällisesti ja hymyili hänelle. Voi miten voipuneelta sinä näytät. Ottaisitko lasin maitoa? Hän haki Tikalle lasillisen kylmää maitoa ja Tikka kertoi hänelle koko tarinan. Maiju sanoi, ettei hän vaatisi mitään, jos häntä kosittaisiin. Tikka palasi yksinäisen kotiinsa eikä saanut unta, koska hän aikoi näyttää niille takaisin. Määräpäivänä hän pukeutui parhaimpiinsa ja meni Anttilaan. Harjun Martti ja Niko olivat jo siellä, viulu oli viritetty valmiiksi. Kaikki odottivat näkevänsä, miten Tikka nolaisi itsensä. Nilla ei ollut iloinen. Isä oli päättänyt naittaa hänet Harjun Martille, eikä hän voinut sietää miestä. Tikka tuli paikalle, sanoi, että Nilla on luvattu minun vaimokseni, näiden todistajien nähden, jotka ovat täällä paikalla. Vai niin, ja sinäkö mukaan mahdollistat sen, että minä voin jutella sisareni kanssa, joka asuu Ruotsissa? Tikka otti kännykän taskustaan, soitti hänen sisarelleen ja ojensi sen sitten isännälle. Isäntä vihastui. Niku viritti viulunsa valmiiksi, mutta siitä irtosikin jousia. Hän laittoi särkyneen viulun kainaloonsa ja hipitiehensä. Harjun Martti ilmoitti ylpeänä, että hän menee Nillan kanssa naimisiin. Nilla katsoi Tikkaa silmiin ja yritti kietoa kätensä tämän kaulaan, mutta Tikka astui taaksepäin. Kiitoksia paljon Anttilan isäntä, mutta minä en enää halua Nillaa vaimokseni. En jaksa enää juosta ympäri maailmaa teidän asioillanne. Hän lähti pois talosta, Nilla jäi seisomaan yksin keskelle lattiaa. Viikon päästä avioliittoon kuulutettiin Tikka ja Maiju Viitala. Heistä tuli onnellinen pariskunta. He olivat yhtä pitkiä. He korjasivat talon ja hankkivat kotieläimiä, oli 3 lehmääkin. Nilla oli harmissaan mennyt naimisiin Harjun Martin kanssa. Martti joi alkoholia, tuhlasi heidän rahansa ja antoi Nillan helminauhankin Tikalle pantiksi takista. Maiju lohdutti Nillaa ja lupasi huolehtia heistä, ja he olivat usein kyläilemässä Maijun ja Tikan luona. Mutta Suomea ja Ruotsia liittävät yhteen pohjoisessa tunturi, ja kukapa sen voisi tietää, miten monet muut siteet.